pesupäivä. Painepesuria vähän sinne. Bensapumpulle tulloo nyt virta. Tai se on tullut koko ajan, kun ei vaan tiedetty. Tulloo silloin, kun starttaa. Ei tule silloin, kun pistää virrat päälle. Semmoinen yksinkertainen juttu. Se bensapumppu oli kyllä sököissä, on tulla purettu. Pesupäivä. Tieltä vähän moskia poikki akselista ja tuolta moottorista vähän sen vielä poikkeen kamista. Purkastin tuo kytkin pääsylinteri oli varmaan tiivisteet paskana, se oli tuossa. Kytkinpoli oli pohjassa. Ei kehitä painetta se. On tiivistäjät varmaan sököt. Mä purisen kyllä osiksi. On tuossa pien pala puuttu tiivisteestä sieltä männästä. Tämmönen kapistus. Ei tiedä painetta. Tää kyselee siihen uutta. En tiedä, menisikö tiivistetten vaihdolla vai vaihtaisiko tuon koko mötkylä, jos vaan uusia suopia. Se ei hirveän kallis ole. Jos maksaa paljon, niin pistetään pelkät tiivistet. Joo. Ensi viikolla tullu varmaan se bensapumppu, niin saat sen paikalle, niin pystytään starttua. Öljynpaine on kyllä, se ei tuu tuohon anturille. Öljynpaine anturille tuolla näkyy, niin ei tule öljyä siitä, kun starttaa. Kiertääkö sillä öljyt sitten ollenkaan? En tiedä. Mikä sen olisi tuo öljypumpu särkänä? Aika nähdään ratasvetosia, vaan onko ne ketjulla siellä? Luulis, että on kondiksessa. Joo. Tää jokainen rengas käytte irti ja kahtoo noin jarrut. Oli tuo eturengaskin oli niin tiukasta, piti hakata tommosella lankunpätkällä se irti. Tässä seuraavaksi otto varmaan huomenna tämä puoli auki. Pestä nuo akselit ja jarruja vähän putsailla. Tuosta en ruppee niitä vielä enemmälti aukomaan kuin saattaa tulla heti jarrunesteet silmille ja pääsee jarruremonttia tekemään. Että se ei olisi vielä se tärkein homma suhteessa kuntoon. Että rautalankaakin on vielä. Joo. Nyt pitää lopettaa tältä päivältä tämä homma. Olihan täällä pikku ylläritellä. Selkänojassa ja ussukassa. Siellä oli pari haalikon panosta. Tähän minä näillettiin. Ei kehtoa roskapönttöä heitti, eikä kehtoa sisällekään vie säille. Pitäisiköhän tuo aukosta jo laskea nuo kuulot tulta veksi. Joo, nyt pitää lähteä huolarit heittämään ja lähteä kauppaan. Palauttaa, morjessa.